ja Trom on vinnut väärän. Ensimmäistä kertaa maailman historiassa hammarabiikilpailu pidetään Paulilan koulussa! Kato! Wow! Hammarabin kirja. Arvo varmaan monta miljoonaa. Kirja on poissa! Me voidaan ratkaista tää. Hyvä on. Maija. Lasse. No, ketä te epäilette varkaaksi? Epäilty numero 1. Talkkari. Karpanen. Se kuoli. Numero 2. Kirjastonhoitaja. Se vanha kirja on hauras. Ja minun. Numero 3. Huomitsä, Lasse. Enkunopettaja. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä. Uusi liikkaope. Entäs rehtori? Rehtorissa on jotain hämärää, se on varmaa. Kaikkia on syytä epäillä. Hankala tapaus. Puh.